Jahas. Äiti hei, otapas hetki. Miksi sä oot kävelemässä tonne hevosille päin? Mitä asia sulla niille on? En minä ole sinne kävelemässä, vaan tuo näyttää toi nainen tossa noin vähän sellaiselta tunninpitäjältä kautta tallinomistajalta, että minäpä käyn siellä. Vai niin? Joo, mä voin jäädä tänään iltatalliin. Hyvä, koska nyt Anni et täällä, niin mä en oikein tiedä. Se ei laittanut mitään viestiäkään, että ketkä on aamu- ja iltatallissa, joten kiitos